Thank you. Got the ride from police car. That's cool. So I got that somebody shoot it or something. Kyllä täällä on Borneossa kyllä helppo saada kyyti, että käytiin 10 kilometrin päässä shoppailemassa. Eka mentiin kaupunkiin poliisiauton kyydissä ja sen jälkeen kun tultiin takaisin, niin päästiin joku kiinalainen jätkä pysähtyi ja vei meidät ihan vartavasten 10 kilometrin päähän tänne, vaikka sen koti oli siellä. Ihmiset ovat täällä ystävällisiä, mukava homma, ei voi muuta sanoa. Kylläpä suorastaan masentava päivä kaikin puolin. Meillä oli kännykän kello jumittunut 2:00 nyt aamuyöstä. Ja minähän sitten valvoin aamu 8:00 asti, kun minä luulin, että kello oli vasta 2:00. Eli ei ole montaa tuntia unta nassussa takana. Kävin myös ekaa kertaa suihkussa 6 päivään. Melkein viikon olin käynyt. Mitäpä sitä täällä käy, kun Tää ryypät. Kyllä alkaa huomaamaan, että menee vähän humeilee puheeksi. Kohta on... Tässä on aika viimeiset viskit. Kakka on ruskeaa. Se on toinen päivä kiinalaista uutta vuotta täällä ja eilinen meni tosi kesysti itsellä, kun oli vähän oli paha olla suoraan sanottuna rapula myöskin. Niin ei tullut kyllä muuta kuin vaan ärsynnyttyä, josta iloa tuli tästä eilen, kun paukkumi lujaa, mutta heti aamusta on jo raketit paukkunut myös. Tänään olisi tarkoitus käydä vähän tutustumassa enemmän tuonne, kun on vähän saanut kerättyä itsensä. Ainakin naapurissa pitää käydä. Tuolla puolella naapuria, niin siellä oli oikein hyvännäköisiä semmoisia kiinalaisia naisia. Ne oli vielä ihan innossa viimeksi, kun menin Bonnin kanssa sinne temppuilemaan. En ole ennen nähnyt Bonnia tuollaisena, se on ihan... jännittyneenä koko ajan. Se ei ole syönyt edes vissiin 2 päivää, kun koko ajan paukkunut vaan, niin sillä on jotenkin en tiedä. Katsotaan, maistuu vanille ruokaa. Morning. I think Bonnie's pretty hungry because she didn't eat anything yesterday, but now it seems that... Bunny is safe now. Diu. Vitsit näkäläinen on fiiliksissä ja ihan maailman hirveimmästä syystä, mutta sen takia kun tuo tyttö nyt lähti, niin minä saan olla ihan yksin täällä. Siis ei vitsit, huhu.
Siis tiedättekö oikeesti miten paljon raastaa vaan semmonen ihminen, joka on niin vitu uusi avuton ja... Sille, että ei osaa tehdä mitään niin kuin yksin tai itekseen. Tai sille, että ei tee mitään muuta kuin istuu ihan vituun lähellä sinua ja sitten syö välissä. Ja sitten kun minä menen nukkumaan, niin menee aina samaan aikaan nukkumaan sitten. Ja semmonen niin kuin, että... Siis ottaa niin paljon kaalia silleen sisäisesti. Kyllä mekin nyt pystyy sen suodattaa, mutta silti niin kuin... Semmonen, että esiin kun tehdään ruokaa ja tuolleen, niin aina niin kuin jättää kaikki systeemit vaan levälle, eikä siivoa kuin vasta niin kuin seuraavana päivänä niitä. Ja muutenkin se silleen pitää huolta kaikista jutuista ihan niin kuin herranjestas. Siis mitä, se oli 20 ja se oli lastentarhanopettaja. Sen kyllä huomasi, kun siis ei minkäänlaista semmoista... Ei pystynyt vaan olla niinku ihmisen kanssa niinku normaalisti, kun toinen on semmoinen just, että ei, en ole ikinä maistanut alkoholia ja ei. Ja sitten vielä niinku jotenkin sillä oli jotakin, koitti meikkejä ja tehdä jotakin, niin semmoinen hirveä ahdistuspallero oli itsellä koko viikon tuossa, koska ei voinut itse tehdä yhtään mitään. Viimeiset 2 päivää oli niinku kiinalainen uusi vuosi täällä, mutta enkä hän edes lähteä tuonne naapuriin, koska en minä tahtonut sen kanssa hengata. Siis minäkin olen jonkin verran valikova kuitenkin, että jos ei vaan nappaa, niin sitten ei nappaa. Se kaupunkireissu, mikä tehtiin tuossa aikaisemmin, niin sekin oli jotenkin niin tuskasta vaan kuin... En tiedä, intressit kun ei kohtaa, niin sillä on vaikea olla toisen kanssa. Mutta nyt minä olen täällä ihan aivan yksikseni Bonnien kanssa. Voi vitsit. Ja sekin suututti siinä vielä. Pakko vielä vähän tilittää. Siis ei niinku minkäänlaista koiria kohtaa. Se oli niinku ihan vitu huono koirien kanssa. Tai ainakin ton Bonnien kanssa. Siis mitä koko ajan koitti tunkkia ruokaa sille lisää. Eikä osannut yhtään katsoa tai kuunnella, että mikä sillä on. Ja sitten aina, jos se yhden oli esiin sen huoneessa, ja seuraavana päivänä se on silleen, että hei, voitko sinä pitää seuraavan päivän koiraa? Sitten minä, että no vittu todellakin, että sinähän se eilen tahoitit teillesi, että ei hyvänä aika. Sanon vaan, että hyvää päivää. Minä tein oikein tämän kunniaksi oikein ison kupillisen munaa riisiä. Ja ei voi muuta sanoa, kun nyt kyllä helpotti saman tien. Lähti ihan älytön semmonen ahdistuspallero pois selästä. Eipä siinä. Kyllä, nyt minä olen taas vapaa mies, ei herran jestäs. Se on kyllä niin rasittavaa, kun sinun vapaan linnun taiteellinen sielusi tukahdutetaan kasalla paskaa, niin kyllä se syö miestä. Olipa taas hirveästi sanottu anteeksi. Ai että minä tykkään siitä, kun aina kun joku tätä lähtee, niin ne jättää hirveän kasaan ruokaa. Ei paljon tarvitse itse ruokia ostaa. Ihan tuoretta leipää. En ole leipää sinne pitkään aikaa. Tämmösiä ei tule harrastettua. Pyrkule. Pyrkule soiko. Ihan mustaksi en ole. Mä tykkään kyllä tuosta Tampereen murteesta. Mä taidan alkaa puhua Tampereen murret. Musta on aina tuntunut, että musta on jotain tampereenlaista. Siis oikeesti. Eihän tämä enää mahdollista. Se tyttö Ressukka niin otti ne avaimet tähän paikkaan, niin... Nyt mekin pystyy laittaa ovea lukkoon. Ja sama homma mekin, tuolla on portti, josta pääsee kaikki työntekijät sisälle, niin... Se on lukossa samoilla avaimilla, niin terve. Kylläpä taas on melkoisia systeemeitä. Kaikkea sitä leipä elähtää.